Koomikosta insinööriksi ei ole ehkä se perinteisin urapolku, joka 23-vuotiaalla naisella voi olla. Mä oon somen ammattilainen ja mua on viime aikoina alkanut hirveästi kiinnostaa se, miten informaatio liikkuu näillä alustoilla, joilla me vietetään aikaa monta tuntia päivässä. Ja sit mä olin tietenkin ihan, että tämä pitää selvittää. Pienen tutkimuksen jälkeen mä tajusin, että mun pitää hakea yhteen Suomen seksikkäimmistä ammateista, eli diplomi-insinööriksi. Mä valitsin teknologialan opinnot, koska mä uskon, että näissä opinnoissa saa paljon työkaluja siihen, miten luoda tasa-arvoisempaa maailmaa. Lisäksi me tarvitaan alalle paljon lisää naisia ja muun sukupuolisia, että me saadaan aidosti inklusiivisia tuotteita ja palveluita kehitettyä. Eli jos sä oot huomannut, että sua ehkä kiinnostaisi samankaltaiset mahdollisuudet, niin mä suosittelen kyllä ennakkoluulottomasti harkitsemaan teknologia-alan opintoja. Siis siellä kyllä työpaikkoja ja maailmanparannusmahdollisuuksia riittää. Eikä aina tarvi olla 100-prosenttisen varma siitä, mitä haluaa tehdä. Mäkin teen täyskäännöksen mun uralla ja mä silti uskon, että kaikesta aikaisemmin opitusta on valtavasti vaan hyötyä. Jos säkin oot miettinyt alanvaihtoa tai ehkä etit vielä sitä sun omaa uraa, niin mä suosittelen ehdottomasti käymään osoitteessa mytech.fi. Sieltä löytyy ihan valtavasti uratarinoita teknologia-alalta. Nähdään pääsykokeissa!